No niin, tervetuloa terve kaikille ja nyt sitten toinen peli tätä Suomi-Tanska, ainoa muutoskokoonpano on Barkov on tullut ykköskenttää Kontiolan tilalle ja Kontiola nyt on kakkoskentässä. Tosiaan Suomi-Tanska, ensimmäinen peli Suomi-USA, meillä se päättyi tässä PlayStation 4 turnauksessa tai tässä Suomelle. USA:lle 3-2 ja sitten ihan oikeassa elämässä USA vei Suomea Leijonien kuin pässien arussa 5-1 tossa vappupäivänä perjantaina. Tänään sunnuntaina tulee sit illalla sitten kans tämä samainen ottelu Suomi-Tanska-Suomi, miten sen nyt haluu ottaa, ja toivotaan, että nyt menee vähän paremmin kuin perjantaina USA:ta vastaan. Sieltä Aaltonen lähtee tuomaan kiekkoa, sieltä ampuu. Sieltä. Kiva pommi sieltä Tuomo Ruutukosen takana, kyllä näyttäisi olevan, ja sieltä Tuomo Ruutu lähtee tuomaan kiekkoa ja syöttää siellä keskelle Kontiolta, yrittää syöttää Kontiolta, olisi syöttää mennä perille. Tulee Larsen, kaikki tanskalaiset tuntuu, että sukunimi päättyy tota EN Larsen, ja no Eller nyt ei oikein sovi siihen, mutta niitä nyt on Nielsen ja tollaset, ja Venäjällä sit se on toisen, että se on sit niinku OV, miten ne kaikki sukunimet päättyy. Se on jännä. Suomessa ei taida olla mitään tällaista kirjan yhdistelmää, mihin suurin osa sukunimistä päättyisi. Täällä nyt ollaan vähän tässä sekalaista kanssa sekarotusta porukkaa. Joo. Mitä sitä tässä höpöttelisi? Tosiaan Suomet vähän heikohko avaus Suomen kisoissa, mutta ehkä se on sellainen perussuomalainen taktiikka, että aloitetaan kisat huonosti ja tiputaan aikaisin pois, niin ei tarvitse jännittää noin. Viime vuonna oltiin finaaleissa, vaikka kisat alkoikin todella heikosti, että paha sanoa. Eka peli nyt ei hirveästi kummiskaan merkkaa, mutta kyllä tuossa nyt aika paljon pitää parantaa. Se oli aika rikkonaista Leijonien peli kyllä USA:ta vastaan ihan tuolla oikeassa Tšekin maalla oikeissa kisoissa. Sieltä Kemppainen hakemaan kiekkoa omasta päädystä. Syöttää sen Jakobsenillä. Siinä on lähellä. Siinä kun tanskalaispelaaja olisi ollut kiekon haltuun, niin siinä olisi ollut kyllä rinne helisemässä ja kyllä kaikki muutkin suomalaiset. Sieltä Pesonen lähtee kurvaamaan, tuomaan kiekkoa, syöttää sinne maaliedustolle, mutta siellä ei ole kyllä suomalaisia, tai osoite on vähän epätarkka, ei mene perille kiekko. Lepistö puolustuksessa ykköspakki parinaisesti jäällä, sieltä tulee. Olipa hiljasta. Tanska siirtyy johtoon. Eka erä alkaa olla loppupuolella. Ja Tanska siirtyy johtoon. ei hyvä. No nyt sit toiseen erään hakemaan kavennusta. Tai tasotusta. Riippuu vähän siitä, että kuinka monta maalia ehtii tähän sekkaan tekemään. No ei kovin monta. 1-0 tilanteessa ekalle erätauolle. Toiseen erään hakemaan sitä tasotusta ja kavennusta. Barkov ykköskenttä siihen aloitukseen. Aaltonen ja Ruutu laidoilla. Saa nähdä, tekeekö tämä minun huivaketjun muutos jotain. Tai saako tämä uusi ykköskenttä jotain aikaan. Saa nähdä. Tuomo Ruutu sieltä lähtee kikkailemaan kiekon kanssa. Tuo sen aika hienosti sinne ja itse asiassa siellä on Andersen aika pihalla, mutta saa kumminkin vähän patkaa siihen väliin. Ihan kiva ajatus silleen, mutta nyt ei ajatus ole tärkeä, että pitäisi toteutuskin saada jonkinnäköiseen kuosiin. Sieltä Tuomo Ruutu laittaa Hietaselle kiekkoon, Hietanen menettää sen epämattomaisesti suoraan tanskalaisille. Ja sieltä pääsee Tanska heti vastahyökkäykseen, mutta se katkaista siihen. Aaltonen, Juha-Matti Aaltonen Jokereissa viime kausi. Vähän ailahtelevaa peliä välillä. Toimi hyvinkin peliä välillä, taas ei tuntunut kiinnostavaa yhtään. Taiteilija luonne
siitä aloitus. Olisiko neloshyökkäysteriö jäällä näyttäisi olevan. Sieltä lähdetään tuomaan kiekkoa neloskenttä. Ihan kilpo hyökkäys, mutta ei maalia edelleenkään. Pelikello lähestyy pelin puoliväliä ja nyt olisi yhä tärkeämpi saada se tasoitusmaali ennen kuin Tanska pistää lisää kiekkoa häkkiin. Siitä kiekko lipuu Tanskan alueelle ja sitä Jensen hakemaan Eller Green. Sieltä tulee pahasti Green. Pekka Rinnekki saa pelaajaa vähän syliin. Jokinen tulee sieltä. Ampuu ja ampuu kyllä. Hyvin. Kova veto ylähyllylle ja Ducks maalivahti ei mahda yhtään mitään. Siitä Kontiola Jokipakan syötöstä. Jussi Jokinen, kapteeni, pistää kiekon sinne yläpeltiin. Jee Jokinen. Siitä sitten Immosen kenttä aloitukseen. Sitten otetaan kiekkoa tanskalaisesta pois ja Komarov lähtee sieltä. Haittaa kiekko Immoselle, Immonen. Takas Komaroville ja Komarov sinne laittaa kiekkoa ja sitten tulee sitten Immoselle jäähy maalivahdin häirinnästä. Vähän kyseenalainen, mutta tässä itse asiassa saa aika helposti kyllä tässä NR 15 maalivahdin häirinnästä jäähy, jossa kiekko menee maaliin ja vähän on hivassutkin veskaa, se on harmittavaa. Se on niin herkkä sen kanssa. Sieltä Pekkarin, että tulitetaan, mutta vielä toistaiseksi sillä yhdellä takaiskulla kestää. Sieltä tuo Ruutu lähtee tuomaan kiekkoa hyökkäysalueelle, tulee alueelle sisään, jää siellä vähän kaartelemaan ja menettää kiekko. Vähän ehkä samanlaista, mitä oli tuossa USA-pelissä perjantaina, että pientä haparointia ja ehkä yritetään vähän turhankin hienoa, ettei sitten oikein saada loppujen lopuksi mitään aikaa. Pidetään yksinkertaisena se peli, niin ehkä alkaa tulosta syntyä siinä Larsen. Siellä ohtamaa jyrää tanskalaispelaaja totaalisesti. Siitä hyvä rannelaukaus Komarovilta, mutta Andersenin räpylä heilahtaa ja toistaiseksi numerot ainakin yhdessä. Ja sieltä lähtee Hansen heittää Madsenille. Ei kyllä mitään hajua näistä Tanskan pelaajista. Sieltä Komarov. Ei tässä ole kiekkoa yhtään pidempään vaan. Sieltä taas tulee Tanskan vastahyökkäys. Ohtamaa. Heittää kiekon ränniin, siellä on tanskalaispelaaja vastassa. Siitä Jokiselta hieno katko, Jokinen yhden maalin siis jo heittänyt tähän otteluun ja sieltä toista yrittämään ei oikein saa kunnon laukausta aikaan, mutta paine pysyy edelleen Tanskan alueella ja Jokinen täräyttää 2-0, 2-1 ja toinen maali iltaan, ei huono. Ei todellakaan huono. Toinen erä lähestyy loppua ja Jussi Jokinen pistää pelin 2-1. Petri Kontiola ainoana syöttäjänä ja sieltä sitten uutta maalia vaan Kemppainen heittää kiekko Andersenin patjoihin ja Andersen sen sitten saa suljettua. Aloitus Suomen päätyy. Kemppaisen nelos hyökkäystoria sinne ykköspakkiparin kanssa pyörittämään. Lepistö ampuu ohi, ei paljon. Pesonen, Louhivaara, Lepistö, Hietanen. Ei tule kyllä yhtään mitään. Sieltä lähtee Lepistö rannanlaukaus viivasta ja ihan hyvä laukaus on. Sieltä Lepistö taas kiekkoon. Pesonen, Kemppainen. Sieltä tulee vetoa viivasta, mutta ei edes maalille asti ennätä. Sieltä Kemppainen ampuu. Heittää kiekon päätyyn ja erätauko ja kolmannessa erässä jatketaan. Noin, ja sitten Barkovin ykköskenttä lähtee aloittamaan tämän kolmannen ja viimeisen erän. Suomen 2-1 johdossa, Jussi Jokinen heittänyt molemmat häkit. Sieltä
Barkov tulee ihan hyvä laukaus. Ei kumminkaan tuota vaikeuksia Andersenille, vaikka siellä nyt Tanskan maalissa olikaan. Aaltonen ja Jokinen molemmat lähtee karvaamaan kiekkoa, siellä on paha paikka Suomen maaliedustalla. Siitä on paikkaa Tanskalla. Ei kumminkaan saa Tanska valmista aikaa ja näin Barkov ottaa kiekkoa ja syöttää sen Aaltoselle laitaan ja Aaltonen sieltä sitten lähtee takatukatta matkaan. Lepistö heittää ruudulle kiekon, ruutu hyökkäyksen kärjessä. Kolmen tanskalaispelaajan ahdistelemana. Siitä saa hankittua jäähyn tanskalaisille ja Suomi pääsee ylivoiman pelaamaan siitä. Barkovin ykköshyökkäystrio pyörittämään ylivoimaa. Sieltä tulee heti purku Ohtamaa, nappaa keskellä kiekon, heittää Hietaselle. Aaltonen tulee laidasta sisään. Namuttaa, siinä heittää toiselle puolelle Barkoville, mutta ei. Ei tule maalia. Aaltonen ampuu itse. Barkov. Andersen ottaa kiekon. Sieltä tulee tanskalaispurku. Liipuu Suomen päätyy asti ja sitten sieltä Hietanen ottaa. Ottaako kiekon? Menettää kiekon. Sieltä otetaan sitten suomalaisrangaistus ja näin saadaan se sitten se ylivoima nätisti. Jees. Siitä aloitus Suomen päätyy ja 4-4 vastaa hetken aikaa, kunnes sitten Tanskan ylivoima alkaa. Siellä on Tanska heti maalin edustalla taas värkkäämässä maalia. Onneksi ei siinä onnistu. Immonen sieltä lähtee nostamaan alivoimahyökkäystä ja sieltä laittaa putkista sisään. Rännelaukaiset iältä livahtaa Andersenin putkista kiekko vahtaa. Dax Veskaria harmittaa. Ei kiva. Sieltä Jarkko Immonen. Jussi Jokinen, 2+1 tässä pelissä. Ei huono, ei todellakaan huono. Komarov aloituksessa häviää. Ei hajoa, vaan häviää. Jaakola heittää Komaroville keskelle. Komarov tulee kikkaa ja laittaa kiekon nätisti reppuun. Tää peli alkaa olla taputeltu 4-1 Suomelle. Toivottavasti illalla Leijonilla menee yhtä hyvin. 20.15 alkamassa peliä. Niin. Siinä nyt olisi mahdollisuus hyvittää tai pestä kasvot tuosta USA-tappiosta. Paljon aika karmaiseva 5-1 avausottelussa USA:lta. Parissa viikossa kasaraavitulta joukkueelta otettiin niin pahasti pataan, niin ei se hyvä merkki ole, mutta pari viikkoa on kisoja, kaikki voi muuttua ja kaikki on mahdollista, ainakin käytännössä. Sieltä vikat 10 minuuttia startannut vikasta erästä. Hietanen, ruutu lähtee nostamaan hyökkäystä. Spinnon draama, sieltä vetoa Barkovilta, Andersen torjuu kilvellään. Donskoi puolustukseen. Nielsen pyörii kulmassa. Sieltä tulee vetoa Pekka Rinne hoitaa. Oi, siinä Donskoi pistää. Ja hienosti pistääkin. 5-1. Kolmatta erää 5.55 pelaamatta. Pekkarinnella toinen syöttöpiste tähän turnaukseen. Muistaakseni sai ekassa pelissä pisteen. Siinä Andersen vähän saa jotain väliin, mutta ei pysty kiekkoa kokonaan pysäyttämään, vaan kiekko pomppi sitten siitä mukavasti maaliin. Tähän oikein kunnon päivän piristys tähän alkuun. Alkuun toivottavasti Leijonat hoitaa hommansa yhtä hyvin illalla sitten Ostravassa pelattavassa ottelussa Tanskaa vastaan. Ja sieltä vielä tullaan aika nätisti siihen, kumminkin tanskalaispelaajan pelaajistoon pysähtyy se ja sieltä uudestaan tullaan.
heitto päätyi ja sieltä syöttö siihen. Andersen torjuu sieltä uutta vetoa ohi maalista tällä kertaa. Eller lähtee tuomaan nostamaan vielä tanskalaishyökkäystä sieltä ja hänet taklataan siinä nätisti nurin. Kyllä, viimeinen peliminuutti kolmannesta erästä. Suomi johtaa 5-1 ja kyllä tämä on taputeltu. Ei tässä kyllä Tanska näin millään nouse. Se, että saako Suomi tähän vielä vaikka yhden maalin värkättyä, se sitten on mielenkiintoista nähdä. Muutama 10 sekuntia peliaikaa, ei hirveästi jaa, kuka siellä on. Siitä Jokinen ei pistä hätrikkiä. Mutta ei ole kaukana. Laitaas kakkoskenttä sinne, niin annetaan Jokiselle vielä mahdollisuus kypärätemppuun. Nielsen. Sieltä tullaan vielä kertaalleen viimeiset sekunnit. Sieltä Jokiselle yritettiin pelata sitä hattutemppua, mutta ei tällä kertaa. Mutta vielä on pelejä turnauksessa Jussi Jokiselle hattutempun tekemistä varten. Siinä Pekka Rinne, yksi ottelun sankareista, yksi päästetty maali. Kyllä taas takumies Suomen luukulla, siinä surulliset tanskalaispelaajat ja se on siinä. Siinä nähdään hieno putkilaukus, mikä se on. Mutta joo, huomenna jatketaan jo sitten maanantaina, en nyt muista mitä maata vastaan oli ottelu Suomella, mutta jotain vastaan. Huomiseen.